Mun nimi on Man Yao ja mä oon kuvataiteilija. Mä asun Helsingissä ja mä työskentelen veistosten ja installaatioiden parissa. Mä käytän aika paljon erilaisia materiaaleja ja ehkä viime vuosina mun työskentely on keskittynyt eksotisoinnin tutkimiseen. Mä oon ollut aina kiinnostunut ehkä luovasta tekemisestä, käsin tekemisestä ja mä oon käynyt kuvataidelukion, josta suoraan mä sit hain tonne Taikkiin eli nykyiseen Aalto-yliopistoon. Silloin kun mä hain sinne, niin mä hain siis muotoilun laitokselle keramiikka- ja lasitaiteen koulutusohjelmaan. Ja ehkä silloin mä en vielä ajatellut, että musta tulisi kuvataiteilija, mutta aika pian mun opintojen edetessä mä huomasin, että ehkä se muotoilu ei ole se juttu, vaikkakin mä oon tosi kiinnostunut niin kuin käyttöesineiden tavallaan merkityksistä, mutta aika pian mä huomasin, että mua ehkä kuitenkin kiinnostaa just se merkitys ja arvomaailma vähän eri tavalla. Ja Taikin jälkeen mä pidin muutaman vuoden välivuotta ja sitten mä hain Taideyliopiston kuvataideakatemiaan veiston puolelle. Mä käytän materiaaleja tosi monialaisesti. Jotkut sanovat, että mä käytän aika perinteisiä materiaaleja, eli vaikka pronssia, marmoria, keramiikkaa. Ja mulle ehkä semmoinen tutuin materiaali on niinku keramiikan tekniikat ja eri keramiikan savilajit. Mutta ehkä viime aikoina mä oon tuonut sit niinku noitten materiaalien ohelle myös pehmeämpiä matskoja, eli vaikka mä oon käyttänyt semmoista tengo, japanilaista paperia, joka on semmoista tosi ohutta läpikuultavaa paprua. Sitten mä oon käyttänyt kuivattuja terälehtiä, silkkiä, vähän kaikenlaista. Tai mä en mieti siellä, että mä haluan nyt lähteä työstämään pronssista veistoksen, vaan kun mulla on tullut ajatus siitä veistoksesta ja mistä se kumpuaa, niin ikään kuin se ajatus määrää sitten sen materiaalin. Mä käsittelen eksotisointia. Se on lyhyesti kuvailtuna tietynlaisen kulttuurin tai ihmisen tai esineen typistäminen tietynlaiseksi yksinkertaisemmaksi. Ja mä lähestyn sitä aihetta just silleen materiaalien kautta. Mulle eksotisoinnin kokemus on, tai mä oon kuvaillut sitä ehkä silleen runollisesti niin kuin esillä ja puristuksissa olemisen tunteena. Niin jos mä yritän lähestyä tai jotenkin käsitellä tätä aihetta, niin mä mietin, että millaiset materiaalit kuvastaa, millä materiaaleilla mä voin luoda semmoista niin kuin jännitettä. Mä mietin usein myös materiaalien niin kuin historioita. Mä käytän usein esimerkiksi posliinia, että miten me nähdään posliini vaikka tässä meidän länsimaisessa yhteiskunnassa. Niin sillä tavalla niin kuin materiaali on niin kuin tosi synkassa sen aiheen kanssa, mitä mä käsittelen. Mä yhdistän niin kuin omakohtaisia kokemuksia, että miltä tuntuu olla näkyvään vähemmistöön kuuluva nainen. Mutta mä yhdistän sitä myös semmoisiin niin kuin historiallisiin viittauksiin. Se on mulle ehkä semmoinen myös, mä oon miettinyt tätä viime aikoina, että se on mulle myös ehkä jonkinlainen suojautumismekanismi. Että mä voin puhua melko itselleni raskaasta aiheesta vähän etäämmältä. Eli jos mä viittaan vaikka johonkin imperialismin historiaan, muhun on hirveitä asioita, mun ei tarvitse niin suoraan puhua just siitä tietystä omakohtaisesta kokemuksesta, vaikkakin se on siellä taustalla. Chinoiserie-tyylisuuntaus on sellainen, mihin mä aika usein viittaan mun teoksissa. Se on noin 1800-luvulla levinnyt eurooppalainen tyylisuuntaus tai koristelutekniikka,
jossa ikään kuin imitoidaan kaiken kattavaa aasialaista estetiikkaa. Eli se ei tee minkäänlaista erotusta, mikä on vaikka japanilaista tai kiinalaista tai intialaista, vaan se typistää kaiken tämän semmoiseksi esteettiseksi, stereotyyppiseksi kuvastoksi. Sinne on tulossa vanhempia ja uudempia töitä, ja ehkä näissä uudemmissa töissä mä ehdottomasti jatkan niin kuin näitä samoja aiheita, mitä mä oon tähänkin mennessä työstänyt, mutta Tampereella mä yritän viedä ehkä sen semmoisen puristuksen tunteen astetta pidemmälle, tai ainakin mulle se tuntuu siltä. Mä oon tekemässä sinne semmoisen uuden veistossarjan, jossa mä ajattelen niitä veistoksia jollain tapaa esiintyjänä, ja ehkä ainakin nyt mä kuvittelen päässäni, että mä otan mukaan myös katsojat siihen teokseen, koska katsojista tulee semmoisia ikään kuin tirkistelijöitä. Ja se on mulle ehkä semmoinen jonkinlainen synonyymi semmoiseen esineellistämiseen, jonkinlaiseen väkivaltaisuuteen myös. Kun mä sain tietää tästä tunnustuksesta, mä olin silloin Kööpenhaminassa taiteilijaresidenssissä Fabrikkenissa ja mä olin sillä hetkellä, mulla oli kädet savessa ja mun tuli se puhelu. Mä luulen, että se oli piilopuhelu, koska mä kuulin sieltä taustalta vähän naurua ja muuta, mutta joo, se oli muistan sen hetken hyvin, kun mä oon siellä Tanskassa ja rupeaa vaan huutaa, että oh my god! Se tuntuu ihan uskomattoman ihanalta, tietysti. Mä muistan myös samaan aikaan semmoisen pienen kauhun, että apua, mitä tämä nyt oikein tarkoittaa. Se on niin iso tunnustus, että niin kuin, kyllähän siinä nyt menee aika sanattomaksi. Taiteilijan työskentely on tosi ihanaa, että tämä on ammatti, jos sulla on tilaa työstää suomia ajatuksia mahdollisimman epäloogisellakin tavalla ja olla läsnä niiden sun niin kuin, erilaisten kysymysten kanssa. Se on tosi hienoa. Toki tämä on myös aika raskas ammatti, että on aika henkilökeskeinen ammatti, tai se on ainakin tuntunut ehkä tämän tunnustuksen myötä siltä, että on paljon odotuksia ja ehkä sitten jollain tapaa, kun on vähän rahoitusta tällä alalla ja on paljon kilpailua, on vähän näyttelypaikkoja lähtökohtaisesti, niin sitten se tuntuu aika absurdilta, että miten jotenkin yksi tunnustus voi yhtäkkiä muuttaa koko sen semmoisen munkin jonkun koko arjen. Ehkä se on yksi syy, miksi mä oon valinnut niin kuin taiteen mun ilmaisukeinoksi tai joksikin, en mä tiedä. Tai miksi mä menen taidetta on se, että on mahdollista käsitellä tosi monimutkaisia asioita tarpeeksi monimutkaisella tavalla, eikä yritä niin kuin summata tai jotenkin, että se antaa sille sen luonnollisen olemisen tavan, että ei tarvitse yksinkertaistaa.